Oi. On niin. Jos vähän yrittää näitä tavallaan tosta ja sitten siirryt vähän tosta. Siirryt myös. Siirryt tästä. Nyt sä voit mennä yhdessä. Yksi vielä. Ja tuut myös tämmöset tommoset. No, tuolla. Ihmiset pääsee ulos. Tästä menee hirveästi ihmisiä liian pois. Okei, miten se on? Tässä. Ja mä aika lyönkitään. Okei, nyt se on puolessa. Onko tässä istua? En mä tiedä oikein. Siinä pitää istua. On täällä aika paljon paikkoja kuitenkin. En mä tiedä, saattaa olla, että hajoaa.